Serafa, Surufa, Benni Galattica, hei tulevat sumamalaista kampunnista nimeltä Tampere. Pitäis ehkä miettiä sitä tässä nyt sitä kokonaisuuttakin sitten. Mun mielestä se voisi olla enemmän vähän semmonen mindmapin juttu. Eikä mitään niinku viis biisee tätsi. Jos sillä on musiikki, jos nuottiviivalla. Näin. Ja sit se musiikki, se koostuisi vaikka kolmesta eri jutusta, jotka olisi niinku yhdessä niinku harmoniassa. Jos se vaikka jaetaan sillä lailla, että se menee näin tässä suunnassa, se näyttää sillä tavalliselta nuottisijalta. Mutta jos se kääntää vaikka näin päin ja rupeaa katsoa sitä näin, niin se näyttää semmoilta ohuelta viivalta. Jos se viiva jakaa näin, niin sit siinä on ne kolme eri juttua, jotka koostuu, tulee niin kuin näin päällekkäin. Se lähtee ensiksi pelkkänä nuottiviivastona, sit se lähtee sillä lailla niin kuin menemään ulottuvuuksiinsa. Ymmärrättekö? Menemään näin. Se olikin siinä vaiheessa sitten, kun rupeaa sinne soundi kytkimään. Jossain vaiheessa tulee Saksassa. Saksassa on kuulemma ihan hyvä test, että on luullisen, että siellä se onnistuu kuitenkin. Huomenna saavumme 6:00 Rostockiin. Ajamme laivasta ulos, lähdemme joko tätä tietä tänne tai tätä tänne. Kuulemme täältä alas kaivoon. Leipzig. Leipzig. Leipzigissä. Ajetaan Ilmenauhun heti huomenna, jos nyt jäädään matkan varrelle, niin on sitä mieltä kanssa. Siis jonnekin Berliinin lähelle. Niin. Selvä. Mennään Berliinin lähelle. Thank you.
haluatte kyllä niin paskana muutenkin, että näitä on ihan yhtä tyhjän kanssa. Tässä on käsittämätä töitä soundiera. Siis ne on kumminkin pari onko? Se on ihan kupprulla. Yeah. Uwe Tommy, that's my wife. Tää oli aikamoista meininkiä Saksassa. Varmasti. Tyypit oli ihmeissään. Ja minkälaista ne festarit oli? Ne oli vittu festareit ja festareit. Se on niinku festareit ikinä. Oh yes. Teltta ei ulkolava ja koko ajan musiikki soi. Sillä on teltta. Joka aina kun me mentiin sinne oli partiteltta. Oli ja sillä tyypit oli vitu ihmeissään, että ootteko te jotain. Että te ootte varmaan vitun kuuluisia Suomessa. Ei me oikein. Vähän ihmettä. Ei kukaan tiedä Suomessa mitään. Tää. Niin, Albertti, että se vois lainata niitä Tomeja, kun sillä Rämäisellä on niin paskassa kunnossa ne kalvot ja kaikki. Eikä se itees kehtaa niitä pyytää. Kyllä se onnistaa. Mä vähän kyllä reinaamaan, tuu käymään tuossa. Joo, selvä. Oltiin Turussa soittamassa suunnilleen vuosi sitten. I listened to the music on the internet and I found wow that music is somehow really great. Vielä sitten keikan jälkeen. I just went to the backstage room and asked them who is Galactica? Syy tonne, syyt ja west, tonne vasemmalle. Liian iso paikka. Heitä vaan, kyllä se veitti sieltä vastaan tulee. Sie haben Feuer im Arsch. Maailman paras lause. Tulta perseessä. Ja siellä sitten keikan jälkeen yritin möngertää tankero englantia. And I said, yeah, I listen to your music and I think we could do something together. Mitä jos tehtäis silleen, että... You can come to Germany. Järjestetään heille keikkoja Suomeen. Let's think about it. Hitton photoshopattu ne kuvat kaikki, miettikää sitten. Amerikkaan fotosit banaamoja, kun saksalaiset pilluja. Yes, yes. Hyvältä kuulostaa. And so when I came back to Germany, kännipuheitahan nyt nää kaikki. I organized the rest. That's it. Mutta ei nyt jotain nuo. No niin, Konstrasse! Oh, it was a long present, right? So you came with two cars? No, just one. Where did all the people fit in? Tää on vähän liiottelua toi tyyny tuo. Siinä on aika jyrkkä soundi ilman sitä tyyniä. Se on vähän niinku, tiettykö, John Bonhamilla oli se, että se vuoros nää kalvot takaa foliolla, että tulee semmonen kova... Meikä taas niinku laittaa, hajottaa ensin vähän tästä reunasta tälleen, kato näin. Se laittaa siihen roudarin teippiin tälle, että on hyvin tälle löysälle, ja sit kun se lyö, niin... Vitujee. Vähän niinku rahaa tehtäs. Se on banjo, kun se menee vituralle silleen niinku... Se niin, melodia on pitempi kuin se kierto, niin tai jotain. Se nyrjähtää. Niin. No se hämää on helppo. Joo, mutta helppo. Mutta se on tavallaan niinku, jos on sulla on niinku esimerkiksi kolme kalvoa päällekkäin. Niin. Ja sit sä rupeet liikuttelemaan niitä kalvoja, ne on vaikka samoja kuvioita. Mutta jos sä liikuttelet niitä eri, niin ne muuttuu ne jutut. Ymmärrätkö? Jaa. Niin, mitä sä puhut siinä, mutta sit me ymmärrät jotain.
Kun soittaa, soitti silloin joskus alussa niitä vitu kierroja fillejä, niin se on vähän se sama meininki. Että tehdään huomenna pelkkää nakuutusta ja siihen voi jotain nakuuttaa lisäksi. Nyt tähän polyrytminen aloitus. Nakuutus. Looks funny, food line. Vähän niin. Kyllä vaan onko miltä te ruuvasa? Suomalla tarpeen puhuvaa peruuloista ulkomaan. Tuu jees. Kyllä tää päivä tästä vielä käyntiin lähtee. God damn, it's nice to be here. You are big impact. Let's see what will happen in places where we come to. Let's find the target. There's Ilmeno. Yes, okay, Ilmeno. So. Soittaa. Onko tää sun? Se on mun. Se on hauska soittaa hitaana sitä väliä. Voisit kiivittää sen riffin kanssa. Niin sit vasta kun meikä aloittaa sitä. Niin. Tai siinä ehkä siis sitten. Ja kaikkien pitää soittaa se. Ei se muuten kuulosta miltä. Se pitää tehdä niin. Täällä on tätä juustoa. Kato nyt miltä se näyttää ja tuon se on eltaan. Eikö se on tarkoitus? Missäs tää on perässä? Tuolta Saksasta. Tää on aika hoseesti eikutettu tässä vaiheessa. Sitten otin dempin pois. Tää on aika iso, mutta se on helpompi siitä sitten tuhnauttaa. Että... Vitu jees, huomenna pääsis no, sitten tekemään oikeesti jotain. Ne biisit pitää tänään hei, miettiä, mitä mä nauhoitan. Niin, se on semmonen niinku... Kyllä ensi asia. Sitä ei parane katkaista, kun tää on ainut virtaa. Mitä me nyt tehdään? Tää on äänetty. Tuohon asento. Jollain. Mitä, onko joku käynyt vääntää tota? Tää on kaikki olet käyty läpi. Täällä on yritetty keikata keikka-autoa. Hey, they saw the thing and they know lots of equipment. Oh, fuck. This is crazy. What can we do? Millä vitulla me sinne keikalle nyt päästään? No jotain semmoista pro-äijä. Ne on kattonut niin. Läppäri tossa. Et tietää, että on soittimia täynnä. Niin. Vittu, että piti nyt meille se tehdä. Ja me käytiin uimassa, me oltiin joku tunnin pois. Se oli tässä niinku marketin pihalla, mikä on auki. Ei siinä mitään näy. Ei, mutta ei mene avain pohjaa asti. It's a workhouse building. In 1950, here live construction workers. This a community, 15-20 bands make music, and
we have lots of fun. Yeah. Nyt on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. No, it's not a track. Koska Afroni. En tiedä, onko se vähän typerä siihen lopettaa. Niin, se on ihan vitu lyhyesti. Ihan vitu lyhyesti. Joo, pikit on jo siellä. Nyt valmiiksi laitettuna, oikein hienosti aseteltuna. Yeah. Mikä se nyt onkaan? Uusi. Kuritus. No niin, siinä on. Sitten tuo. Mikä vitu ihanuus. Ihanuus. Ihan uus. Vitu jees. Se mitä äsken tehtiin. Ihanuus on ihanuus. Niin, kyllä ne varmaan on tossa nyt. Ai niin, outrot introt pitää tehdä. Ne kestää yhteensä 10 minuuttia. Wagon place. People live in wagons here on the place. We're around 30 people maybe and 20 wagons and wagons and trucks. I'm here since 1.5 years. We have 3 bands and there are 2 bands from Leipzig and 1 band from Finland. Veit, I know him since 2 or 3 years. And he was in Finland and then he came back and he told me, yeah, there's a band from Finland and can they play on our place? And I said, yeah, we have a new stage with a new roof. And yeah, it's okay. Hei, tuokaa toi nurkka mulle. Aika hippi. Vitu jees. Kyllä, tämmöisessä voisi kesää pitää. Vitu jees, että me pitää pistää tähän pesuun.
Ja pääskö siellä saisi olla enemmän lentelemässä tässä taivaalla? Tuolla näkyy muutama, mutta miksei ei ole tuossa yläpuolella? Tuo lokkeja en ole nähnyt yhtään. En ole mäkään nähnyt. Käsittämättä. Se on kyllä ihan käsittämättä. Miksei täällä ole lokkeja? Ilmeisesti mä oon vaan pistänyt ne samaan junaan kuin juutalaisetkin. There's also an amplifier inside. Yeah. Okay, so let's use it. Tässä virveli on nyt vähän vielä hukuuksissa, mutta kuinka se tästä? Hipit on vähän ehkä liian pippejä. Teiköhän se tästä? Tosi iisejä, rullaavia, meheviä riffejä ja sitten on semmosia tosi niinku... Niin. No tääkin menee tosi rullaavia. Se on niinku runkkari, joka on puskassa ja vittu vaan kylmä henkiin. Se muna oikein niin, se. Niin. Riittää saada. Vähän liian kännissä. Kissi. Joo. Otetaan sitä säkeistöä, niin koeta keksi jotain. Tehdä semmoista kokonaisuutta, ettei oo semmoista niinku monesti on loppunut usko keskeä ollut sillä lailla, että no niin, tehdään nyt nopsaa vittu tää ja ei jaksa enää tätä. Pitää nyt yrittää tehdä semmonen viimeistely. Tuo musiikki on ikkuna, niin kuin millä ihmiset voi katsoa meidän sielun elämää. Miten meillä pojilla menee. Ei, mun mielestä ei tässä enää niin kuin sanoja niin kuin tarvita kertomaan, että vituiksi menee. Until yesterday they had no bands and suddenly spontaneously today there are three. Okay. So there will be one band more from Leipzig and one band from Dresden, but they also have to arrive first and they registered the party until 10, but usually you can extend it a little bit. Okay. And then maybe the police will come because then some people will call or whatever. Yeah. But yeah, so there's some time.
Okay, for us it's the thing when you want to play and what do you need to play. Asian, because of the rain, it was 2 hour rain. Right now we are not even with zero. Okay. Right now we make minus a lot. Okay. We can give you, I don't know how much, 30, 40 euro we can give you for the fuel. I mean, we don't have a very good sound system here. It's quite bad one, you know, because we borrow for nothing. Yeah. So it's not the best ever. For what kind of instrument you have? You have like AM, or what you have, it's in English, Verstärker? Two guitars, bass, and mini Moog needs something. Sitten vedätte sen ekan biisin vielä uudestaan kerran. Tää on hyvä. Sitten Anklein's Wine vielä kerran uudestaan. Nyt alkaa olla semmoista raivoa teillä tossa soitossa. Että se on pakko koittaa, että mitä sinne tulee. Se on kyllä. Koska se on muuten vähän tylsä se biisi, niin se tarvii se ukkoskohtaan. Tässä ollaan se Norjakauku mukaan, niin voisi potkia sitä. Ei kun sä et tee sitä ukkosta siihen. Niin, sä teet ne. Joo.
Tulee aika pitkä ukkoskohtaus. Ukkonen voi kestää joskus pitempään. Meitsillä oli, tänne lähettiin 100 € rahaa, mulla ei sun makuupussia, eikä mitään. Ja nyt mulla on rahaa 40. Ja tässä on vielä viikko reissu jäljellä. Ja oh, vitu, jees. Yes. Melkein aina parempaa kuin edellinen. Ei ihan. Jotenkin alkusählikin oli kyllä aika muista. Pyytiin kaikki levyt vissiin. Joo. Huomenna poltaan lisää. Niin. Joo. Mä sanon, en mä tiedä, otaks varmaan pelkästään konspiraatio. Yeah. Joo. Joo, ei, ei tota kyllä. Ei. Kilometers away from here, over the landscapes, I hear the sound from your music. I can get the feeling, and it was great, great. And I like to see you. And thank you very much. Thank you. It's just money for stuff we pay. Yeah, I know, but you pay, have treated all. Us so good that you have to get something, you know. I am satisfied with your smile. So, the police, they can come just to registrate. But they can't help us in that way to open the car. We have to call the service by Mercedes. Do you have the do you have the papers with you, or is it in the car? Very good. I have an idea. Täällä on rakoon. Et onhan saa kun vaan työntää tonne päin. Mistä pitää? Niin kahva pitää vaan vääntää taaksepäin, niin se aukee silloin. Niin, mutta mitäs pääsi käsikseen kahvaan? Niin, no se oli aika huono idea. Ja, die sehen ja auch gar nicht so schlimm aus, aber die joo, joo, vittu miten paljon ne käyttää aikaa tähän. Niin, niin. Jos ottaa miettiä, että ne jää tänne vasta perjantai-iltana vielä. Police is looking for the ADAC car, and if she find the ADAC car, she come back with it to us, so you can play. That's a Dr. Foot. Ja. No niin, kalahkan tyypi. Me ollaan tässä Kimmon kanssa pistämässä runkkupileitä käyntiin. Kun bileet alkaa siitä, kun närkis on lopettanut ajamiseen. Teltta pystyy. Hetki. Kamerki on ottanut pisteen. Muutaman 100 km. Thank you.
Ainakin se kuulostaa hyvältä se niinku säkeistä vai mikä. En mä kuullut sitä eilenkään teidän kitarointia kovin häppöisesti, mutta kyllä mä siitä sanoin, mutta ette ottanut kuuleviin korviin. Ei. Ei otettu. Kyllä ne voi kuunnella sitten kotona niin, levyiltä. Tänne niin. Toiselta soittaa. Vähän jotakin jännitystä. Ei sit varmaan se huonommin mennyt kuin se ensimmäinen, tai se edellinen. Aika mulle ei enää hirveen paljon paremmin. Tuottaja sanoo kolmannen kerran. Tää on Kimmolle sit. Tää on Kimmolle. Tää on sulle Kimmo. Mutta kun vittu vois tiennyt, että pitää olla näin kännissä, että se lähtee hyvin. Nyt on liian kännissä, mutta siinä keskivaiheella oli keskivaiheella oli kyllä niin tulossa välillä, että pääsi ihan saksa fiiliksiin. Se on aina ollut vittu se kuuluu. Mitä olla? Silloin vasta kun rupeaa hiki vähän valumaan, niin silloin vasta. Eikö se ollut aika hyvä? Eiköhän se ollut siinä. Viimeisessä oli vähän muutama. Ei vaan siis ihan perus. No. Vitu jees. Meitä niin paljon, ettei voitu mennä nukkumaan. Koko ajan tuli kaljaa vaan lisää. Nyt saavat mitä ovat tilanneet. En mä tiedä, mutta se maine siinä kai on, että niin kuin Veitti sanoi, että saksalaiset haluaa, että suomalaiset, kun ne tietää, että jaha, tossa on suomalaisia, ne haluaa, että me juodaan viinaa mahdollisimman paljon. Ja ne haluaa ryhmätä suomalaisten kanssa. Että ne saa kertoa sitä jollekin. Siellä oli yksi tyyppi, joka oli niinku, missä oli ollut ostamassa kaljaa ekaa kerran, kun se oli nähnyt meidän porukkaa. Ja se oli kiinnittynyt siihen, että no on varmaan suomalaisia, kun jokaisella on aina 2 tuoppia käynyt. Kaikki levyt myyty. Me tarvitaan uusi levy ja tehdään erikois Saksan painos. Näyttää nyt tältä. Mut me saadaan näihin ehkä kannet. Tai pitäis lähteä seuraavaksi säätää kansi. Jos saadaan, jos keretään. Erikois Saksan painos. Ainoastaan 14 kappaletta näillä näkymin. Näin. Lämmin saksalainen. Läpinäkyvä CD-levy. MacGyveri piti soittaa. Ja sit se uusi biisi, mitä ei ole soitettu vielä kertaankaan. Se on se, mikä menee kestiin. Se on kyllä hyvä. Se on kyllä hyvä. Miksi sitä ei ole soittu? Ei niin kiireellä tehty paina toi. Että... No niin, tässä meidän kiertojen manageri hoiti taas kerran homman kotiin. Meillä on nyt lisää levyn kansia, lisää levyjä. Me myytiin kaikki meidän levyt. Saksalaista painotyötä, vitun smooth ja parempaa kuin Suomessa ja varmaan puolta halutaan. Intensiivisempää keikkapaikkaa ei varmaan voisi olla. No ei. Ne menee vaan tonne päin niin paljon kuin ne menee. Ei mitään sovi edes millä sinne menee. Ei, sikkaa. Oikeesti, tämmösiä mestoja Suomessa. Thank you.
We have you this trophy for the tour manager, you know. You did it all, man. We didn't Thank have you. To worry about Thank everything. You. So. Thank you. And everybody thinks so also. So. Yeah. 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 Viva Galactica! Oh, I'm so... Again. Again. Yeah. Pohjalle mentiin. Eihän ne koskaan kuulostanut hyvältä ne pohjaraille. Yleensä aika paskalle. Mutta lopputulos on aina ollut suhteellisen tyydyttävä. Ehkä tällä kertaa enemmän kuin suhteellisen tyydyttävä. Oli aika... Oli ihan niissä eri meininki kuin edellistä kerralla. Kyllä mä ainakin nukuin jo niin hyvin tän jälkeen. Eiköhän tuosta levyn saa. 2:30 lähettiin. Oli kyllä niin päässä, että piti tietkö oikein keskittyä siihen, että pystyy nukkumaan. Jaa. Ei voi muuten kuin palata. Serafa, Surufa, Tennika Lattika. Hei, tulevat. Sumamalaista, kampunista, nimeltä Tampere. Hey, do you have hammer? Hammer, yeah. Rumussa, Jukka. Hakkaat sitä sinne sisemmäs vaan. Kitarassa, Jussi. Keyboardsa Nixon. Gitarassa Fesak. Bussa Mika. Are you going to bring it though? Yeah, he said it's good to to trade it off and then anyway we have to break the lock, so yeah. It doesn't matter. Bandit Rooster Team 2004. Hayden Luthon wird Osterwald Waste of Space Rock. The red wonder.